Jukka Jalonen, millainen mielestäsi on tämänkertainen karjalaturnauksen joukkue Suomella? No kyllä se on erittäin laadukas joukkue, kokenut joukkue ja voittamaan oppinut joukkue ja motivoitunut ryhmä. Että kaikin puolin erinomainen ryhmä. Ja onko tässä joukkueessa semmoisia miehiä, joita nähdään todennäköisesti keväällä ihan MM-kisoissa? No 15 pelaajaa näistä oli jo viime kevään maailmanmestarijoukkueessa ja kuitenkin Euroopasta suuri osa varmasti nyt keväälläkin tulee pelaajia, jotka kisoihin valitaan, niin hyvin todennäköisesti on, että aika moni tästä joukkueesta tulee olemaan keväällä mukana. Onko semmoisilla pelaajilla, jotka nyt ei ole syksyn aikana ollut mukana ringissä, niin mahdollisuutta enää nousta kisakoneeseen? Totta kai. Tähän on vasta ensimmäinen tapahtuma meillä ja meillä on seuraavaksi Moskova ja sitten on Tukholma vielä ja sitten on vielä kevät ja siellä paljon pelejä, että ei todellakaan, tämä ei tarkoita yhtään mitään vielä, mitään varmaa, että ei näistäkään pelaajista yksikään vielä ole kisakoneessa, että olisi valittu ryhmää, ei missään nimessä, että kyllä tässä reilu kilpailu, tilanne on päällä koko ajan. Ja onko tämä sun mielestä hyvä, että juuri nyt on kotiturnaus tässä syksyn aluksi? Viime keväänä juhlittiin maailmanmestaruutta, että nyt päästään sitten kotiyleisö eteen maailmanmestarina ensimmäisen kerran. No kyllä se mielenkiintoinen tilanne on, että tosiaan ihan että sillä lailla on ajatellut, mutta että varmasti ihan hyvä yleisö ja joukkojen kannalta, että näin on, mutta että sitten kun pelit alkaa, niin kiekko putoaa jäähän, sitten pitää taas nämä menneet unohtaa. Ja tämän syksyn SM-liigasta, niin miltä peli on näyttänyt SM-liigassa päävalmentajan silmissä? Onko se kilpailukykyinen sarja Euroopan tasolla, jos mitataan? Sarja on erittäin hyvä. Nyt 10 pelaajaa on SM-liigasta ja muutama muu pelaaja pelannut erittäin hyvän syksyn ja voisi ihan olla mukana. Tulevat varmaan sitten mukaan joulukuussa Moskovan turnaukseen. Että laadukasta peliä mun mielestä parhaimmillaan. Että pelaamisen taso on monipuolistunut ja hyökätään aika rohkeasti ja puolustetaan hyvin parhaimmillaan. Että hyvää jääkiekkoa pelataan. Ja nyt kun mennään kevättä kohti, niin tässä vauhti kiristyy, niin minkälainen leijonat me nähdään nyt Karjala-turnauksessa? No kyllähän leijona pitää olla aggressiivinen ja nopea ja nälkäinen ja kuitenkin semmoinen yhteen hiileen puhaltava, että yhdessä voitetaan, yhdessä hävitään ja kaikki lyödään joukkueen eteen likoon. Että semmoinen uhrautuva, taisteleva joukkue tullaan näkemään.